No nyt tää pitäis pyöriä taas. Ollaanko me ineessä? No nyt tää pitäis pyöriä taas. Ollaanko... Joo, näin mä ollaan. Joo, taas sitä korttia lätkitään niin vaan perkeleesti. Näytän vastaan tilaa ja mä oon parin pakaat hommannut viime pelikerrasta, että multa löytyy täältä Intelion Teme-dekkiä, Lightning Loopia ja Soaring Stormia, ja ajattelin tällä Soaring Stormilla tänään vetää. Aika samantyyppinen kuin se tää Blazing Volcano. Mutta joo. Käymme tällä vedet. Tää on aika gamer-pakka. Pitää pistää taas omaa striimitaustalla. Tuota se musiikitte ei kanssa ole liian kovalla, mutta eiköhän me selvitä. Ai vittu, tuolla toi Charizard-tekki, toi on kai aika hyvä. Mä oon tässä striimien välissä kanssa selvinnyt, että toi niinku... Mikä se on? Se mun Blazing Volcan, niin sehän on oikeesti niinku yksi parhaista noista valmiista pakoista. Tääkin on hyvä, tää Soaring Skies. Mikähän tää oli? Joku sellainen. Tää Tratini on kyllä aika paska aloituksia, että tää olisi paljon parempi tonne vaihtopenkille, että me siellä sitten puilattais sitä, mutta... Oi voi. Meillä ei ole kuin yksi basic Pokemoni, niin saattaa niinku vaikka vain sotaa tämän Tratiniolla hullulla Pokemonilla ja sit käykin ikävästi meillä. Mutta eiköhän me selvitä. Se aloitti Nidoranilla, että toi ei nyt ainakaan heti raiskata Tratinia. Toi on aika hyvä tosi Kalfor Family. Ja saa sillä kutsuttaa basic Pokemonin kentälle tai penkille. Joo. Et se saa sillä aika helposti kaikki mitkä se haluaa. Ai penissä on vedetty timer pooli. No onko se sen tainnut kahta? No Nidoqueen, mä en... Silloin kai joku ability, mikä on niinku oikeesti aika hyvä. Ja se on tupla timer ball. Onneksi ei ihan lähtenyt. Monta korttia me saadaan, jos mä käyn tän nyt? Mä saataisin yksi. Mä veikkaan, että toi ei ole vörtti. Kaan vaan heitä yhden energiaa, se on siinä. Niin no, nyt sitä Pokemonia tämä hävii ensi vuoro. Toinen Tratin. Jos mä kuolen ensi vuorolla pakosti, niin mä veikkaan, että mä... Vittu, mä voin tällä vuorolla kehittää tuon Dragonairi. Mä silti aloin heittää tolleen noita energioita, kun tää on vittu menetetty tapaus tää mun kentällä oleva Tratin. Tässä vähän tässä tekis tuntuu... Mulla käy aina aika huono tuuri, että mä saan just niin esim. Pelkän Tratinin aloituspokemoniksi, että mä vaan otan turpa. Tästäkin se on ehkä se ihan Blazing Volcano se ero, kun tässä on niin kaikki Pokemonit on kuitenkin ihan hyviä. Siinä nyt on joku vitu Smeargle ja Suckle, mitkä on niin aivan turhia. Tässä kaikilla on joku sellainen pointti. Niin vittu, mä käyn tän Lilian, mutta mä saan yhden kortin tästä. Noin. No, saatiin ainakin joku, kuka ei kuole. Tässä varmaan vaan kannattaa vaihtaa toi Grimeri kentällä. Täällä on tää on kanssa aika hyvä, kun täällä on tää vitu kollekti. Se voi käyttää ton... Se ei tarvii yhtään energiaa, että sillä voi käyttää tonne... Se on oikeastaan aika hyvä. Toisin esimerkiksi jossain optimaalisen aloituspokemoni, niin voi heti saada paljon kortteja käteen. Mut saatiin sen tää tässä vaiheessa vielä. Ja tää on tää Pitkeotti. Tää Airmail on aika hyödyllinen. Ainakin tuntuu siltä. Mitä tää Nidoqueenin ability tekee? For you attack, you may search for your deck. Aha, eli siis hakenut sulla minkä tahansa Pokemonin dekistä. Okei, Farfetch'd.
Mitä tää Power Lordia? This attack does for each evolution Pokemon on your bench. No, sillä ei yhtään, niin... Aika vielä. No, aina nimen resistota. Niinku... Niin toi nyt on tän pelin mukaan Psyhikki. Mikä nyt on Lilje? Ei nyt ehkä ihan saatu täyttä... käyttöä siitä, mutta... Se kannattaa. On. Onko jotenkin erittäin huono tuuli? Tai kyllä me nyt on parit haut täällä, niin me saadaan vähän lisää kortteja pöytää. Tai käteen. Saadaanko pitkä otteja, sitten me saadaan basic Pokemonia kaksi kappaletta ensi vuoro. En mä kyllä haluunko näistä basic Pokemonia ensi vuoro. Kyllä toi perhana... Mikä se nyt on? Dragonitekin pitäisi saada. Tulee taas viesti. Mitä siellä pelissä tapahtuu? Saaramme Leoniin nää me sai. On se hieno. Se edistyy se peli. Tai syökätä meihin ja... Eikö tätä kai näkee se... Nosti... joo vittu aivan sama. Joo se löi meitä, mä otti vähän damakea. En mä halua kopioida. Eikö vittu, että mä nyt uutta pitkää tähän heti. Noi. Sitten jätetään vaikka tuo water. Eikö se skaata, mitä me saadaan tästä ensin. Tää toi Chincho. Tornadossa on vähän turha, jos meille Tundurusta. Ne kombo aika hyvin. Sitten. Ehkä me otetaan vaan kortte. Meillä on ihan fat basic Pokemonit. No niin, vittu pelkkää energia. Te otetaan lisää korttia pöytä. No vittu uusi Grimeri. Voihan Benis. Onhan pitää toi hau käyttää uudestaan ensi vuoro. Me tarvittais Lanturnia Dragonite, niin meillä menisi ihan hyvin. Ja kyllä meillä aika huonosti menee tällä hetkellä. Sitten kun se alkaa Charizardin saa tuonne Pentsille, niin huonolta näyttää, kun Charizard nyt on aika niin sanotusti hyvä. Okei. Okay. Ai se vittu saa Rapidashillekin kaksi energiaa. Agility voi käytännössä viipata meidän koko pelin, jos sillä käy hyvä tuuri. Ja tää 70 makeetakin. Noi, nyt Dragonite. Tää on käytännössä niinku Dragonite. Eli me voidaan vaan heittää kai discardaa joku Pokemon ja me saadaan valita mikä tahansa dekistä. Voidaan tää kiiltävä Dragonite, kun se on hienompi. Noi, sitten. Heitäkö hau. No niin, saatiin tietenkin Dragonite. Saatiin Tundurus ja mikä tää toinen on? Tornadus. Ja sitten Dragonite Ability, että voidaan joka vuoro heittää yksi wateri ja sähköenergia. Paljon se toi nyt niinku tekee toi se Ability? Evolution Pokemoni 50 damagea per... Se tappaa tän. Me tapetaan se. Joo. Niitä se yksi wateri-energia heitä vaikka Tundurukselle toi. Noin, Dragon Impact kasvua oli 170 poweri. Mut sitten pitää poistaa kolme energiaa. Noin. Lanturni. Se olisi sellainen, mikä ehkä tällä hetkellä tarvittais. Tässä olisi hyvä saada ennen kuin tää Dragonite kuole. Noin, tupla Rapidassi. Oi voi. Ei kyllä hyvältä näytä.
Minkä se nyt sai? Toisen Nidoqueen ja nyt sillä on se Charizardi. Oi voi. Aino nyt. Eikö aha. Niin Charizard on abilito, että saa... Oliko se discard-painista energioita itselleen, mutta se pitää tehdä itsensä damage. Eikö se ottaakin ihan dekistä? Niin se käys tekee aina pakosti sen 130 poveri. Niin, että siinä on 130 poveri. No niin, ja se sai hit sit tolla vitun. Nyt se on immuuni kaikille damagelle, et Dragonite kuolee niinku ensi vuoro. Eikö ei ensi vuoro, kun sitä seuraava. Osoitetaan vaan korttia pöytä. Saatiin se lantun. Ja sitten vaikka yksi sähköenergia. Sitten airmailataan vaikka Pokemon. Kommuni. Paskaa. Pokemon. Pokemon. Joo. Mä oon Pokemon fani. Voisi alkaa pulta toista Dragonite. Siinä on Tratini. Toi Dragonite on tuolla pentsilläkin ihan hyödyllinen. Ja Hurricane Chargella. Ei vittu. Ei oo Emma kussukka. Mä ajattelin, että ei vittu mä voin hyökätä täällä vuoroon, mutta mä tajusin, että se on immuuni kaikille damagelle. Joo. Ei taas kyllä kannattaa tehdä aikaisemmin. Mä otan ne vaan tuolta niinku, sekoitan ne pakkaa. Noin ja valmis. Se kyllä saattaa niin kuin, tehdä kun taktisen vaihun tuohon Charizardia vaan viimeistellä tänne, kun mä saan tehtyä täällä Dragonitella mitä. Se on hyvin mahdollinen sekin. Noniin, nyt me voidaan tehdä damagea tällä vuonna. Onko tuonne pitkä juttu? Me kyllä tarvittais noita perhana sähköenergioita. Ne olis aika hyödyllisiä. Jotain Hurricane Chargella tolle Water-energiaa ja... Suffle your hand... Me itseasiassa voitais suflaa vaan meidän koko käsi. No saatiin sähköenergioita. Itseasiassa oli ihan vitumoinen virhe. Onneksi me saatiin tätä Dragonite takaisin. Peli ei onneksi. Ollut vihanen meille ja antanut meille jotain paskaa sen tilalle. Mitä vaikka näin? No okei, mitä väliä, mitä energiaa, mutta heitä vittuu, kun me kuollaan kuitenkin ensi vuorolla aika varmasti. Olisitte paljon Charizardin. Eiköhän se heittää tätä Rapidassa. Se on vaikka, mulla ei kukaan pysty one-shottamaan tuon Charizardin. Lanturnikin tekee 140 poveria maksimissa, jos me discardataan noin energiat. Tundurus tekee 120 enintä. Nyt me ollaan price cardeissakin vaan tasoissa, niin ei tää kovin hyvältä näyt. No ehkä tää vaan menee siihen, että ois viippaamut tuolla Charizardin. Ei vittu saa... Joo, oli just tajus, että sehän vittu saa toisen Charizardin. Sanoisin, että aika pelattu. Toi pakka taitaa kyllä olla hyvä. Tää Nidoqueen, toi Queenscall taitaa olla tosi hyödyllinen. No niin. Kruunahan se sieltä pärähti. Ja kusin kanssa noin energiaa. Mun olisi pitänyt pitää tuolla sähköenergiaa. Mä olisin saanut lanturinne se. Se ei käynyt tee tuolla vedellä mitään. Voi ihan penis. Mitä se nyt äimä? Tai mitä tässä nyt tapahtuu? Aloo. Miksei tää... Eiks mun vuoro pitäis nyt vaihtua? Olipa se lähellä. No ehkä en laita. Kai mä heitän vaikka tunduruksen. Tää vaikka läpäl toinen tundurus tonne vaihtopenkille. Eikä saatu mitään. Eikö saati... Eikö... Niin kyllähän sit aina saa pakosti parit.
Tehdään vaikka noin ja sitten Hurricane charkataan vaikka toi meidän Dragonite. Noin, että pitää saada Airmailille. Mä en lähes pitkeottoja sitten käytä, että pitkeotto on vaan niin paljon hyödyllisempi. Supportti tuolla vaihtopenkillä ja niihin me voidaan hyökätä. Oi voi. Mitä se nyt edes Queen koolaa sieltä? Eikö sillä ole jo vaihtopenkki niin kuin about täynnä? Pelkkiä hyviä Pokemoneja. Ja Farfetch. Farfetch, vittukö se sopuu. Niinköhän toi itse asiassa paljon damakeita, kun se olisi tuuleja. Mulla ei kai tästäkin se edes oo yhtä. Aina vittu se pultaa itselle uuden Nidoqueen. Ei sillä mitään tee, mutta ainakin näyttää kivalta. En mä kyllä oikein enää näe edes, miten mä voisin voittaa tähän. Jokin 4 price-kartia pitää saada ja... Dragonite on ainoa, joka pystyy vansuttaa Charizardi. Ja Charizardi vansuttaa about niinku mun kaikki, paitsi sen Dragonite. Ehkä tästä jotenkin vielä lähetään, en mä luovuta vielä. Äijä vois kyllä vähän alkaa niinku... homo kauan kestä. Mä otan se vihaa se hymiö. Mä sitten näkyykö se. Näkyy se jotenkin. Vähän on jotkut animetytöt edessä. No nyt älä rolla. Voi vittu. Mä innoisin. Tää Rapidash on aivan ahterista. Kenen idea, että tuolla voi oikeesti vaan niinku... Rolla, heti saat yhden kerran kruunan, niin peli on niinku pelattu. Ei saatana. Otetaan syntiä mieluummin. Me ei kuitenkaan tehdä näitä korteja, mitä meillä on kädessä niinku mitään. Joo, nyt me ainakin pystytään hurrikeen. Charge. Vesi tolle ja sähkö tälle. Nyt Tundurus kuolee ensi vuoro. Se on hyvä. Mä oon vaan vittu perään. Noi. Lantturi kestää yhdestä. Mä palaan ottaa sitä super... Mikä tän nimi on? Lightning Strikella. Siinä vasta originaali nimi. Vähän ihmeessä, että niinku... Mä en tiedä, onko ne käyttänyt niinku kaikki oikeet Pokemon-iskut näissä korttiiskujen nimissä. Kun ne pitää keksiä jotain vitun Lightning Charge. Yhdeksi tää on joku Charge Beam tai joku... Onko mun tiivis mitään, millä on joku oikee Pokemon-isku? Pitkäotin on Gusti. Oho, saiko se taas kruunan? Käypä sillä oiva tuuri. On ihan penis. Ei meidän olisi kannattanut tätä toista Tundurus, kun meidän olisi kannattanut rakentaa toinen pitkäotti tohon. Ei mistä mitään oltais hyödytty, mutta olisi se ollut ihan kiva. Joo. Jos me nyt sitten peräännytään. Aika nähtyhän tää peli jo. Jos se vielä kerrankin rollaa sen kruunan, niin sitten lähtee kun on luovutus. Mutta kaikki Pokemon on sen verran huonossa jamassa ja yleisestikin on jo häviöllä. Oi voi. Joo. Eikö itse asiassa Dragonite kestää tän kai? Eikö ei kestäkään, kun se ottaa lisää energiaa, joo. Ei mitään chanssiä. Sitten tuo Charizard on kai ihan vitu hyvä. Mä ehkä teki vähän mieli jossain välissä ostaa sen. Mä ajattelin, että en mä toista Firepakkaa haluin. Mä ostin Lightning Loopi. Mä käytännössä tää Soaring Stormikin aika isolta osin
electric deckki, mutta en mä jatketa sillä. Mä aika lähden, että mä saisin noin 3 päkkiä, niin mulla taitaa taas olla kertynyt niitä vähän sen Davardanesta lopuksi. Vittu. No, okei, silloin waterdeckki voi olla ihan potentiaalinen. Koska jotkut waterit on viikkiä elektrikillä ja jotkut on grassille. Mä en tiedä, millä logiikalla ne ajattelen. Ja mulla on se vitun Inteleon dekki, kun se on niin kaikki on viikkiä vaan tolle elektrikille. Ehti, tää on varmaan sitten grassille, just kun mulla on tää pakka. Ja mä käyn just katsoa, että streamit noin. Pakka. Näin mä. Pakka. Vanha kunno. A pitkä. Missä sä otat tää? Koita sä hankki toi Tundurus. No tää basic Pokemonitkin. Tää on vaikka Tratini ja Grimeri. Joo, ne on ihan hyvät. Mä en Tornadus, mä en tykkää oikein siitä, mä tykkään Tundurukset paljon enemmän niinku yleisestikin designista. Aha. Eikö sä tykännyt, kun mä mietin yli 30 sekuntia vuorossa? Eihän tämä minua haittaa. On 4 turnauslipuketta, olisiko se ollut noin nimi? Outtavaa. Ei vittu, täälläkin on tuo Charizard. Vaikka laama. Oho, voit. Osa aloittaa läpäät. Mä harvemmin aloitan. En mä vieläkään tiedä, kumpi niistä on oikeasti parempi. No. Ei vittu, nyt oli kyllä aika huono käsi. No aika huono se on, kun sillä mä en saada aloittaa sillä, kun ei basickejä ollenkaan. Taas Tornadus. Ani vittu, mä aloittan mennään trääs. Me vois noista supporteriakaan käyttää. Ainakin saatiin pitkää tonne valmiiksi. Jos mä sanoisin, että aloittaminen ei oo vörtti. Paljon se Farfetch teki damakea? 20. Ei se edes varmaan lyössä varmaan draavaa kortin mieluummin. Ah, no niin, se sai jo... No niin, se sai valmiin Charizardin. Se kyllä ottaa vaan Nidoqueenin. Joo. Charizardin olisi kyllä alussa aika ahterista, kun se saa ne energiat ihan ilmatteeksi melkein. Gamer Trotinia. Jotain hyvää. Chinchou. Varmaan nyt energioita heidän toi Tornaduksen. Se ensi vuorolla tappaa tuon Farfetchin tuolla Tundurus-pantsilla. No tää biisi onkin vähän kovemmalla kuin aikaisemmin. Vai saaksikään muuttaa sitä, eikä se kuulu ihan hyvin. Niin mun ääni siis, joo. Toinen Chinchou. No, saatiin sen tää valmis Dragonite. Tunduruksen olisin kyllä halunnut. Tää, vaikka ei toi Tundurus Tornadon niinku efekti oo kovin hyvä sen Tunduruksen kanssa. Kyllä se nyt menettelee. Kyllä se itse asiassa ihan hyvin saisi tuohon Charmanderin jo valmista damakea, niin se voi niin paljon uhrata sitä heilttiä niihin energioihin.
Ensi vuoron me saadaan melkein ampumisvalmis Dragonite. Oi, ensi vuoron lähtee sitten Charizardia, kenellä käy kiva. Mutta mulla on se Dragonite, joka... Ei se kovin hyvin sitä Charizardia hoida, jos nyt totta puhuta. Vaterenergia ottaisi enemmän, niin se olisi Hurricane Chargesta joka vuoro niin kuin kaiken irti. Käytetään Liliekin vaikka nyt. Lanturni. Onneksi tää teki tasan 80, niin saa just sopivasti noin Farfetchedit hengiltä. Sen on kyllä kinkkinen Pokemonin nimi lausu. En edes tiedä, mitä sä sanot tossa niinku oikein, niinku englanniks. No siis, Tornadus kuoli. Ainakin saadaan lantunne yksi energia. Vittu kaloi, tätä vitu outoa ääntä tämän musiikin tahtiin, joo. Taktinen. Noin, sinne pärähti. Sähköenergia, noin. Niin nyt me saamme pakosti hengiltä. On meidän vuoro kuitenkin. Näin se tuntuu toimiva. Laitetaan tollanen. Joo, eikä me mätkäytä se hengiltä. Noin ja... Sillä... Ei taida olla työn alla uutta Charizardia vielä. Se on laittaa sen Rapidassia nyt. Mutta se Rapidass ei vielä tällä vuoro pääse tekee sitä vitu agilitia, kun tuolla ei ole yhtään energiaa. Tää on ihan... Nyt me ollaan reilussa johossa. Mä oon paljon paremmassa asemassa. Mä pääsen ensi vuoro... Nyt tällä vuorolla hyökkäämään Dragonitellakin. Mä vaan heitän yhden sähköinen. Oho! Se saa koko setin takaisin dekki. Harmi. Niin, mä heitän vaan 3 energiaa toi Dragonitelle. Peli on meidän. Paitsi nyt se saa kyllä se Charizard aika nopea takaisin, kun sillä on 2 Nidoqueeni. Voisi settiä meillä vaikka tää Tundurus ja Tornadus. Paljon meillä on... Meillä on aika paljon jo heitty vittu. Otetaan... Sekoitetaan 3 takas. Hän toi tuntuu tuhlauksia, kun käyttää toi vitu Dragon Impacti tollaseen vitunmoiseen niinku 70 HP äijä. Tuntuu, että menee damage hukkaan. Eikä me selvitä. Vitu Pokemon. Mä haluaisin... Tai perus nostokortteja vaan, kun se saa pitkeutin joskus. Ja paljon täällä on HP:t. No niin, melkein just sopivasti tappa. Niin paitsi, että... Sop... Jos se nyt tällä vuoro vielä kehittää jonkun, niin mähän kuolen kai tuohon. Toi Nidoqueen on itse asiassa niinku hyökkäjä ainakin aika hyvä. Onko ikinä nähdä, kuka oikeasti hyökkää. Se aina istuu vaan tuon vaihtopenkillä. Aina on niin vanha kuin no Charizard. Aina me menetään meidän Dragonite tällä vuoro. Me oltiin ihan helvetin myös johossa, mutta nyt tilanne näyttää erittäin huonolta. Ja lanturni kai vansuttaa tuota Nidoqueeni. No jos me kukui saadaan, en mä tiedä onko kukui tässä pakassa, mutta... Ei varma. Voi vitun toinen Tratini. Ammutaan nyt ihan täysin.
Ja vähän huikkaa väliin. Ai että. Joo, huonolta näyttää. Ensi vuorolla ainakin Tundurus tappaa tän Nidoqueen. Joo, no ei tapetakaan Nidoqueenia tällä vuorolla. Niin se, onko siellä kuin pieni retriitti? 3. Oho, ei niin se käytti kortin joo. Vittu on tyhmä paska. Joo. Hetkinen. Vittu tää Nidoqueen itteki se homona damake, jos nyt niitä vaan heits. Niin vaikka ei, kyllähän Charizard tie homona damakea, niin sillähän se hoituu. Ai että, kun me saatais jotenkin 3 energiaa tälle Tundurukselle, niin Swansot tappais tän Charizardin käytännössä. Sitten jos ensi vuoro koittaa uhrata itelle, tai saada energioita uhraamalla HP:ta, niin... kai me heitään meille uusi Jinchou. Tää basic-energioita vaan niin perkeleestä. Tehdään varmaan sähköllä enemmän kuin vesillä. Oi voi. Kyllä mä kukaan tai se ensi vuorokaa tappaa sitä. Se vaan Queen Call itelle toisen Charizardin. Sitä Charizard-tekki vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Ei, kyllä mä oon näistä aikaisemminkaan jotenkin onnistunut hakkaan. Miten mä sen tehnyt? Jaa, nyt se on saanut muuten kiinni noissakin. Mä heitän Dragonite ja toivon, että mä saan Dragonite, mä tajusin, että... Joo, en mä oo tää voittamassa mitenkään. Tää on nähty peli. Helskuti Charizardi. Vedetään nyt vieläkin. Okei, tää on sama. Niin en oo katsoa Charizardiakin, niin ehkä me voitetaan. Heti hävitti. Noin. Me saatiin aivan sysipaska aloituskäsi. Varsinkin kun me aloitetaan, niin me ei saada käyttää supporttereja ekalla vuorolla. Tai kyllä pitkäänkin ehkä aloituksessa on hyvä, kun se on tuo kollekti, mutta... Kyllä mä ainakin ottaisin mieluummin 2 basic Pokemonia vähintään. Ei heti voi hävitä silleen instan. Kyllä tässä kai jotain peruspokemoneja on, mitkä pystyy niinku tekee yhden energian kanssa niinku 60 damage. Ei tolla nyt sellaisia oo. Aini vittu, mä en edes voi käyttää tuota abilityä ekalla vaan. Aini silloin vittu Tornadus ja Tundurus pentsillä. Sillähän näyttää setit jo ihan hyvältä. Mulla näyttää aivan paskalta. Joo, se alkaa laittava energiaa Tundurukselle. Ihan looginen. Tai Jinchoukin jo sinne ja... No niin, sillähän näyttää penkki ihan hyvältä. Mulla se ei varmaan näytä. 2 Dragonairia. Ja Claw. Avagusta. Mä varmaan... Jos mä en nyt saa mitään järkevää, seuraava vuoro... Varmaan vaan Shuffla. Itse asiassa jos sillä on nyt
oikeat kortit, me saatan hävitä tällä vuorolla. Jos siellä on vaan joku sellainen switch-kortti, niin sit se voi vaan tappaa tämän tunduruksen. Oi voi. Noni. Kekee. Hyvin pelattu. Tää oli hyvä matsi. Kaikille osapuolille mukava. Tää on vähän edes korttipeleissä, missä mä en tykkää. Mä voin oikeastaan hävitä vaan ekalla vuorolla. Huonon tuurin takia. Täällä on toi Sasiani. Äijälle ei ole nimeä, tää on niin kova jätkä. Tää ei tainnut mikään ihan hullu tää Sasian pakka. No, ripulipaska aloitus. Mennäänkö me ekana vai tokana? Itse asiassa tokana tää on ihan hyvä aloitus. Meillä on toi... Meni nyt siihen. Meillä on toi Pokemon fanklubi, niin me saadaan pakosti kaksi äijä. Tosta mä tykkään alussain. Sillä nyt se varmistaa, ettei häviä ekalla vuorona. Mikä on vitun normal type Havoluts? Windfall. Suffle. No toi voi olla hyvä. No siellä 30 povene niinku yhden energiaa iskussa. Toisen Tratin ja Pokemon fanklubi. Mä näyttäkää Tundurus, Tornarus ja noin. Sitten. Mä varmaan uhraan vaan ton mun ekan Tratin. Alan heittää kunnolla energiaa tolle perkeleen Tundurukselle. Ainakin pelataan kiviskas paperia. Tää paperi. Aha, tasan. Otetaan uudesta. Mä voitin. Sä oot hyvä, että se ei lue, että kuka voitti, mutta sen näkee, kun se olisi nostanut kortteja, jos se olisi voittanut. Yleensä noinkään mä yleensä tykkään vahkata sitä samaa koko ajan. Harvemmin ne arvaan. Nostaa vaikka korttia vähän. Mikähän biisi tää on, mikä taustalla sun? Tää on kai X ja Y lopputekstit. Tai silukivettä tai vaikka fin. Mä veikkaan, että se on niinku finaali. Tai lopetus tai niin, joo. Tyhmin selitetty. Noin, sinne meni Tratini. Mutta joo, me tapetaan, se on vielä viikkiä elektriikkiä. Tapettais me sen muutenkin. Me itse asiassa voitaisiin vaikka suflata ton koko dekki. Ei me tehdä noilla korteilla mitään. Eikö tehdä näilläkään, et varmaan huonommalta vaan näytti. Itse asiassa meidän tilanne näyttää aika hyvältä. Kun tää resistaa stiilit. Ainoa mikä sen ei ole stiili on sellainen mihin tää on superia. Niin... Paljon tää tekee. Mikä vitun Glove Duckeri? Muuten vähän se hyvä. Sille ihan pikkasen vaan. Mutta me resistetaan, niin me otetaan 20 vähemmän. En tiedä 60 per paska, jos se nyt on 2 kruunaa, me hävitä. Noniin. Ei hävitä, mutta... Pikkasen hyvä. Se ei tainko Tornaduks. Vittu, en halua kolme vitun Dragonairi. Mun piti heittää sitä Dragonairille, mutta mä pääsin siitä irti liian aikaisin. Joo, ei kyllä hyvältä näytä tääkään peli. Tai matsi. No, pikkasen yhtiin turpaa vaan.
vaan 240 damage. Saatiin ainakin Dragonite. Se on vähän kuin me kuolla, jos saa 2 kruuna. Mutta se on vähän kuin sillä alkaa kohta jo toinen valmiina. Ja Umfetsanttikin näyttää olevan pikkasen hyvä. Oi voi, viimeksi me nyt taas hävittiin yksi peli jossain kuuesta. Tänään ei ole voittaa yhtään. Tääkin on hyvä. Mikä tää? Gate from Pokemon X and Y. Okei. Okay. Mä en tiedä, missä tää sitten soi. Meillä on kyllä hyvä tuuri. Ei saanut yhtä. No niin, meidän kävi vielä parempi tuuri. Saadaan nää Dragonairitkin käyttö. Ja se vaikka toinen vesi. Ne Hurricane sarkataan itsellemme se vittu sähkö vielä. Oi. No, nyt mekin saatiin hyvällä tuurilla hoidettua hommat. Heitetään 2 sähköä vittu ja 1 vesi. Noin. Ja mitäs korttia täällä on? No, energia. Näitä me tarvitaan. The Probopass. Ja mä katoin vaan paljon toi retriit, teki vedetään sakset. Oho! Me ollaan hullu winstrik kivisakset paperissa, mutta Pokemonissa ei mene hyvin. Harvin paikka. Teissä varmaan saadaan Dragonairi vaihtopenkillä pitkeotti. Toi Unfetsantti oli just semmoista, että se ei itse asiassa one-shottaisi Dragonairia, mutta nyt se ainakin tappaa Dragonitea. Nyt se tappaa sen, kun otettiin damage. Tarvittais kyllä energioitakin. Nyt joku energia. Toi ipanakin kelpaa. Mä sanoisin, että me tehdään näin ja riisuflataan vaan. Koska me saadaan enemmän kortteja, niin isompi chanssi saada energia. Ei tää Tsintsovi ja otetaan meille toi Lanturni. Otetaan vaan yksi sähkö. Koitetaan se vesikin. Heitetään se tuolle Lanturnille. Eli vesi Lanturnille ja sähkö meille. Meille kuulostaa ikään vitun tyhmältä. Katsotaan vaan näin. Me saadaan pidettyä tuo sähkö. Saadaan heittyä se Lanturnille sit, kun tää kuolee tällä vuorolla. Itse asiassa ei toi Unfetsantti tapa tätä, jos ei nyt heitä sille yhtään energiaa. Mä veikkaan, että se heittää. No niin. Mitä tekee Sonia? Nyt for two. Ihan hyvä. Toi itse asiassa aika hyvä. Sillä on käyttöä. Mikä tää? Antaa Zacian. Miten se pitäisi lausua? Zacian. Sovitaan niin. Eikö voi penis? Niinku mä en saanut vielä kehittää tätä. Tää on vasta Tsinchou. No siis, mä misplayasin taas ihan vitun täysin. Mä ois pitänyt heittää joku Grimeri filleriksi vaan tonne kentälle. Se tappaa mut ensi vuorolla. Niin mulla oikeastaan mitään järkeä heittää, että olisi energia. Tässä Tunduruksen. Misplay. Mutta ei mitään väliä, mä oon aika häviöllä ja muutenkin.
jään pohtii. Tunge energia Unfetsantille ja ammu hengiltä. Näin simppeli. No, ootte Berserkkerinkin sinne vanha kunnon. Mä en tapa sitä, vaikka saisin se tornaduksen vaihtopenkille, niin siltikin se selviä. Joo. Tääkin on taputeltu. Ei onnistunut ollenkaan. Turpaan tulee vaan niin, että sattuu. Perhana on perhana. Jäimer vesi. No, kuulokkeitakin piti siirtää. Jotain ei taas pukaa vähän sen näin. Meni jo kaikki pelaajat piiloon, kun menee niin hyvin. Sekin on vitun mahdollinen. No niin, ei Charizardia. Okei, Hydreigoni. Tätä mä en nyt saa aikaisemmin nähnyt tätä dekki. Tai mä tästä kai kattonut se, joka mieti, mitä dekkejä mä ostan. En nyt tätä vastaa pelannut. Hei! Terve, terve. Nyt on se tuplat Sintso, se tuplat Grimer. Ainakin nyt saatiin niitä niin sanottuja basic-pokemoneja niinku ihan väällä kädellä. Väällä kädellä kuulostaa kyllä semi-tyhmältä. Noin. Ja tääkin on aika vittu hyvä biisi. Mikä tää on? Lavere City. Aha. Mikä vittu on Lavere City? Mulla olisi hyvin aikaa käy googla. Eikö aani se on toi, missä on se fairy-tyypin sali. X:ssä ja Y:ssä. Se on ihan kiva kaupunki. Ja on siellä aika hyvä musiikki. Näin se on sellainen PVR-it tuonne käteen valmiiksi. Kameta Chinchol. Näin nyt ehkä ihan optimaaliset Pokemonit. Meillä ei oikein ketään kenelle heittää noita energioita järkevästi. Chinchol ei tee enää mitään kunnes se kehittyy ja ne ei tee Tratinikaa. Eikä Tornaduskaan, kun mä tykkään siitä. Tundurus pitäisi saada, niin meillä olisi joku, kenelle heittää järkevästi ne energiat. Vittu, 30 damakia. No, jos me onneksi Grimer on 80 helttiä, niin kehittikö se just noin? If you're upon it's active, it's basic book. No, harmin paikka, kun näyttää olevan. Ei se täällä vuorokaa, me pääse hyökkää. When you play this Pokemon to evolve... Aha, siisti. Tämä koko kööri kentälle ja ostaa haulakortteja. Saatiin sen takia puilottavan Pokemoni. Ja ihan hyvä, että saatiin noita sähköenergioitakin. Tundurus kuitenkin tarvii kaksi, että voi käyttää tota hyvää iskua. Ja voi penis. Tuolla vittu PVR on just 130 helttiä. Et Raging Thunderi ei tapa sitä yhdestä. Harmin paikka. No etsitäis mille vittu basic Pokemonen. Toinen Thundurus, en mä ota mitään muuta. Joo, mät käytetään vaan. Mikäs sitä nyt on tullut? Houndoom. This attack can... Aha. No, siis ihan hyvän näköinen. Nyt se tulee Tein.
Ja nyt se vaan ottaa suoraan Hytreigonin ja sen tokan muodon. Mä en tiedä, mikä sen nimi on, Sveilous. Eiköhän se otti Sazazlen. Ihan jännä. Niin kai siellä on Hytreigonin kädessä, niin ei se tarvii sitä ottaa tossa sitä. Oi voi. Aina vittu Tundruskin on basic Pokemoni. Ei meillä ole ketään vittu kehittynyttä. Ihan hemmetin vaikee kyllä hakkaa PVR näyttäisi, että se on alussa aika hyvä. Totta puhutaan, en mä tästäkään oikein näe mitään, miten me voitais voittaa. Tuo PVR nyt on aika hyvä, se on kaksi niitä jo, niin mulle ei mennyt kovin hyvin. Ai mä jatkan vielä, mä pelaan yritän vielä yhden täällä Soaring Stormilla. Sitten mä vaihan varmaan tohon Blazing Volcanoon, koska sillä tuntuu onnistuvan. Mä lopetan striimin siihen, kun mä saan noin kolme pakkaa tosta palkinnoksesta. Sitten mä avaan kaikki mitä mulla on ja peli on sitten pelattu. Taruna. Perhana. Täällä on sitä toi basic tech, tää me varmaan voitetaankin. Kuitenkin on, noin. Heti kävi ihan hemmetin hyvä tuuri. Oh. Nostaa suutta kättä. Tratiini. No ei, tää on itseasiassa aika hyvä aloituskäsi. Paitsi että mä olisin tämän mieluummin ottanut tietenkin Tundurukseksi, mutta toikin menettelee. Toisaan on joku vitun raltsivalku. Ihan niinku vittuillaks. Furfro ja Miltankkikin palomiina tuolla. Haluanko mä seittää tän energiaa tän Tornaduksella? En mä seitä. Mä ensi vuorolla otan täältä vaan joku Lanturni ja Tundruksen. Vittu, kun joudun aloittaa ensimmäisenä. Siis ekana meneminen, jouduin aloittaa ensimmäisenä. Joo, joo. Jouduin mennä ensimmäisenä, koska mä olisin tokana mennyt tällä kädellä. Mä olisin vaan heti ottanut Tundruksen ja saanut tämän energian sille suoraan. Ei. Ainehan tossa mukavasti vierekkäin. Osoittaa itse asiassa, että toinen Lanturnikin menee ja ottaa Dragonair. Joo, tehdään näin. Ihan hyvät kortitkin saati. Olisi vaan nämä heittää kanssa tuolle Miltankille. Mä vähän toivoisin, että se olisi vaan tappanut tämän Grimerin. Mä alan saattaa Tundurusta kentällä. Ei näe mä tänään. Ja toinen Tundurus. Vittu, mä saan pelkkiä vaterinergioita. Nyt. Annut mun Dragonite ja sähkö. Tarpeeksi lähellä. Eli yksi sähkö ja Pokemon Fan Club. Mä ei taita oikein enää mitään tehdä. Voidaan ottaa se joku pitkeä meillä, jolla me ei tehdä mitään, kun meillä ei ole pitkeä ottoa. Meillä on vaan pitkeä otti. Pitkeä otti on kyllä niinku varmaan, toi on varmaan oudoin nimi sille.
kun se tokan muodon nimi on Pitkä Otto. Sitten se vaan lähtee ne kirjaimet vittu, kun se kehittyy. Miten sä luulisit, että se olisi just toisinpäin, että se lisätään jotain? No ei mulla mitään esimerkkiä. Kyllä luulisin, että se olisi niin. No. Jos sä välttämättä haluat vaihtaa mulle joku hyvän eikö voi penis. Ne ei mulla olisi oikeastaan olisi ollut ketään muutakaan, ketä heittää. Nyt mä vansottaan tällä vuorolla. Vähän harmi, kun meillä ei ottaa toista sähköenergiaa. Ota vaan yhden pitkä. Tornadospu. Mä löysin vaan tein tuon jamake, mitä toi Raging Thunder tekee tuohon tornaduksen. Kun mä kuitenkin en tee sillä sit mitään, jos Thundurus kuolee. Thundurus lähtee varmaan kentältä sit, kun se kuolee. Se on vähän niinku se juttu. Okei, se mun tilanne näyttää aika hyvältä. Se ei voi niinku tehdä mulle tällä vuorolla mitään. Ja mä saan aika... Joo. Mä saan nyt käännössä pakosti, että tällä vuorolla vielä jonkun... Tai tuon... Tunduruksella vielä jonkun tapettua. Vittu, että on vaikeeta taas vaihteeksi. Ja mä saan Dragonitinkin valmiiksi. Tää varmaan luovuttaa tuo se hymiö, minkä sä laittu vähän kertoo mulle sitä. Ja laitan tohon taas. Ja se vaan, sä näin vaan uhraa se Pokemonit siihen, että saa Kallade. Kalladeskin on vähän se, että se on kai ihan hyvä niinku, jos vaihtopenkillä on Pokemoneja, joilla on energioita. Kun sen eka isku tekee sille, että mitä enemmän energioita sun Pokemoneilla on, niin sitä enemmän damakea se tekee. Se on aika huono, jos se on tässä tilanteessa. Ja nyt se sais... Kine. Miten se saa enemmän damakea? En vittu tii. Tai se käytti on kukuin, kun mä en huomannut. Ei kun Powerful Friends. Voi ihan perhana. Ei se mitään väliä on. Vähän vituttaa kuitenkin. Perusenergiaa tosta tälleen Dragon Impactilla. Mä tosiaan katsoin Discard-paili. Okei. Okay. Mä pitää aina katsoa, että paljon meillä on vateri-energioita vielä olemassa, kun niitä on kuitenkin vähemmän kuin näitä elektrikkiä. Kaikkia discardaa vaan. Okei, okay, ja... Ei se oikeastaan voi meille tehdä tuolla kalleiden mitään. Se voisi vähän vituttaa, jos saisi tuon Shift Lunge, mutta kun se ei saa kahta energiaa oikeastaan mitenkään tällä vuorolla. Sitten mä toivottavasti ensi vuorolla tapaan se. Mun pitäisi saada yksi energia. Ja... Ei kun no niin, ei mitään. Hurrikeet sarkella vaan... Noin. Taas sadattu surullisen hymiin. Mun kyllä energiaa tilanne. Mä olisin saanut joku syntiä vaikka ottaa ihan mielelläni. Se olisi tähän vaiheessa aika optimaalinen, kun mulla ei ole tuolla vai kädessä mitään, mitä mä haluan pitää. Tästä syntiä. Noniin! Klutz! Eipä tee, onko se klutz, kun mulla menee muutenkin paljon vitusti paremmin kuin tollani. Eikä pysty edes tappaa Dragonite. Mutta ei Dragonitekaan pysty tolle mitään tekemään tällä vuonna. Mulla tekee tuo Energy Gift. Oho ei, niin on jonkin. Mulla kannattaa yrittää saa Dragonite hengiltä. No vähän kun mä saan Dragonitella kuitenkin ammuttua. Syntia kyllä tuli just sopiva aika. Otetaan uusi Syntia. No tästä taitaa tulla meidän eka voitto.
Itse asiassa heitä vaan kaikki vedet vittu. Mä sanoisin, että mä voitan tämän pakosta, ettei sillä ole enää mitään chance. Siellä on kuitenkin Wubatti kentällä yksi kortti kädessä. Nyt on kaksi. En mä täällä vuoron välttämättä tapasta, jos mä en nyt nosta energiaa. No siis. Satuin nostamaan energian. Noi. Näitä on hyvin pelattu. Se oli pelas hyvin sen takia, kun mä voitin. Minulle kelpasi. Noin, tulihan tähän yksi voitto tähänkin striimi. Paljon me saatiin kolikot? 50, se on oikeastaan aika paljon. Onko vielä toinen voitto saada, niin mä saan noin boosterit. No siis, mulla on vähän huonoja kokemuksia Charizard-tekistä. Erittäin paljon huonoja kokemuksia. Laskisin niin huonoihin kokemuksiin tämän koko striimi. Striimi, vitu hyvin lausun. Ai vittu, mä oon aloittanut. Ainakin sain sitä pari basicit. Okei, no silleen, se ei ainakaan saanut heti mitään Charizardi. Ei se meihin mitenkään vaikuta, mutta... Aina vittu aikana, niin mä en suu mätkäyttä. En tykkää. Mitäs se voi meihin täällä? 10 damake. Uhuh. Tämä, että Tornados on kyllä aivan paska. Tämä sufla. Mä haluisin kuitenkin jotain mut kuin 3 energiaa käteen. Jos tää suflaa aika vörtti. Harmi vaan kun... Joku Tatea Litsa olisi aika optimaalinen. Tai no itseasiassa ei. Kyllä tää Tornados on ihan väsi, kun se saa... Sit kun sille saa 3 energiaa. Ei kun voi penis. Noniin, totuuden hetki. Häviänkö mä... Huononeeko mun tilanne ihan saatanasti heti vai... Kuinka käy? Kos sen oikeastaan tää coin flippi, kun hyvin tää peli menee. No niin, menee hyvin. Mä tapaan sen nyt. Tässä mä voisin taas vaan diskrata. Tai suflaa tekki. Vai kuitenkin saati ainekset Dragonite. Ja noin. Helppo. Mä et oo... Rapidassi on kyllä aivan kauhe. Mä olis vaikka hyvä tuuri. Jos se ois osunut sen vitun... Tai jos se olisi saanut sen coinflipin hyvin, niin mä olisin hävinnyt varmaan. Ei mulla olisi mitään valmiina täällä pentsillä ja... Mä olisin pitänyt hakata tätä vitun Rapidassi. No niin, se luovutti. Olisi Raidekin luovuttanut. Noin. Mun aika monta boosteria pitäisi olla tuolla valmiina. Annetaan päiväaikaa tehdä näitä. En me varmaan muuta kuin ehkä nää 10 saan tästä vielä, jos mä pelaan paljon. Nää 600 B-tä mä olisin kyllä Pokecoinsia olisin halunnut. Kai ne on Pokecoins. Mä saisin sillä yhden uuden teki. Mä en ole halua ostaa niitä aika paljon. Mitä mulla on 3 näitä, 2 näitä, 1 tollanen, 1 tollanen, 1 tollanen ja 5 noita. Ataakka siinä järjestyksessä, mitä mulla on vähite. Mitäs teiltä? Vittu, mulla on melkein kaikki näistä. Oho, tää siilihän on kiiltävä. Oho, mikä? GX Dedene. Miks me tossa on tehty noin GX-kortti? Näin tekee. When you play this Pokemon, you may disc... Aha. You opponent. Siis, eihän tää oo kovin hyvä edes. Sitä on aivan ripuli. No siis... Aika paljon saatiin duplikaatteja, että Deden on aika ripuli kanssa, jos mä nyt oikein ymmärsin.
Nyt tuli aika paljon näitä uusia. Jokainen kortti ainakin näistä. Ho, Aloran Raichu. Electro Rain. Aa, okei, okay, no toi on ihan decent. Tälleen mulla näin olikin. Joo, ei mitään ihmeellistä. Sitten, mikä tää on Ultra Prism? Ja täältä prähtä. Täältäkin aika paljon uusi. En mä varmaan tästä aikaisemmin avannut, niin se selittää. No Type Null. Mulla olikin näin, mä sen jo. Siis ei mitään ihmeellistä tästäkään. Sitten Lost Thunderi. Oh, mikä Xerneas sitä on? Mitä nämä merkki tarkoittaa? You can't have more than yksi Pokemon in your putti. Aha, a Prism Star. Ikinä kuullutkaan. Aha, toi onkin aika hyvä toi Path of Life. Mut sit se on vähän huono, kun täällä on vain yksi hyökkäävä isku, jota se voi käyttää joka toinen vuoro. Mikä? Ei ihan aika paska. Aini mulla on näitä toinenkin vielä. Okei, mennä Slugma. Aini taas tänne kiva mareppi. Ja... Aha, Tialga. Tällainen holograafinen. Aa, no, en mä nyt tee, onko se on kovin hyvä toi turn back time. No kyllä se tekee damakea kyytipoikana, niin. Ja Melo, että... Oo. No. Mikäs tää Mantine? Joo, ei tääkään mikään ihmeellinen. No, otas sitten... En mä halua nyt pistää... Voi penis! Noi. Oh, Svalotti. Ah, sillä on amnesia. Se onkin ihan hyvä. Ja tällä vitun Grumbik.png-kortti tai vaihteeks. Miks tää oli niinku meidän toi viimeinen? Näkee aika laime. Joo, ei mitään ihmeellistä tästäkään. Korepyssi. Ani sekin on olemassa. Oh, Celesteel. Tää on kyllä, Tää on yksi niistä ultrapiisteistä, mitä tykkään vähiten. Mä en sit oikein mistään tykkää muutenkaan. Tää jotenkin showdownista vituttaa aika paljon, mitä mä oon nähnyt. Steel Flying on vähän ikävä tyypis. Aa. Että tais käynyt niinku peli alussa ihan vittu hyvä. Niinku yhden vuoro. Mikä miniori? Aa, okei. Okay. Ihan kai hyvä. Ihan Clamperli ability. Oho, no. Se voi evolvata ekalla vuoro. Vau. Wow. Olis pitää katsoa mitä Korepyssi tekee, kuinka hyvä kombo toi olisi ollut. Ja Registeel. No toi voi olla kans ihan hyvä. Mites tää Donphani? No, ei toikään ole ihan mikään paska. The Skyteri. No, sillä on agility. Se on 20 poveria verrattuna siihen vitun Rapidashin 60, niin ei nyt ihan mikään hullu. No enää näitä vielä 5. Näistä saa sen tää upo uusia Pokemonia. Koska ne joo, ihan vitu sama. No, Heatbori. No niin. Nyt iskettiin kultasuoneen. Vielä vitu hyvä. Likki löytyy. Voi lipasta. Tupla magmaritkin saati. Ja Ludicolo. Oho. No Megatrain on aika hyvä. Joo, tämähän on aika hyvä. Hyvä boosteri. Mitäs me täältä? Ja miksi Electabussi on muuten base Pokemon?
Onko niinku Pokemon-korttipetissä edes noita baby-pokemoneja? Mä en tiedä, onko mä nähnyt yhtään vielä. Oon varma, enkä vaan muista, mut... Velkätapussakin on nämä peiset, siihen ei tarvii sitä vitun... Niin, jotka ei baby-pokemon, joo, ihan vitun sama. Mikä on Capture-energia? Aha, no, kai toi on hyvä. Mitä Credentia-abilite tekee? Aina jotain tuulea voi etsiä. No me saatiin ihan PVR. Ataan kyllä eri PVR kuin siinä yhdessä matsissa, mutta on toi oikein kiva varmaan. Mitäs sitten? Me saatiin Stufflu siihen PVRin kaveriksi. Ja nämä Falinksi. Se on kyllä veike. Ah, siinä on toi Call for Family. Käytös niinku parempi versio jopa siitä Nidorinan. Nidoran on se eka muoto. Sovitaan niin. Galarian Kursora Galarian Runefirikus. Ai, joo, joku sellainen. Eikö miksi se nimi on Galarian Kursola? Sehän Kursolahan on uusi Pokemon käytännössä. Ei niinku, eivätkö ne osaa tehdä Pokemonia ollenkaan? No niin, Runefirikuskin on väärin. Eihän senkään pitäisi olla Galarian, kun sekin on oma Pokemon. Eli mitä, if this Pokemon is knocked out by damage... Oho! No siis toi on aika hyvä. Kyllä tässä vituttaa, kun joutuu itelle käynyt, että toi kuolee ja... omakin kuolee. Noita vaan dekki täyteen ja heittää nyt kentälle aina ja sitten toivoo, että vastustajakin kuolee mukana. Oh, Magmortar, no sehän kompoisi Magmarin kanssa taas ihan hyvin. Ja mitä Lampenttikin saati. Joo. Oliko meillä vielä yksi? Oho, Galarian Darumak. Vitu veike. Ja toinen Magmortar taas. Ja sit saatiin näitäkin. Se viimeinen muoto pitäis saa, mulla on treepyjä aika monta jo tullut. Joo, ei mitään ihmeellistä. Mennään vielä yksi. Mä oon vielä yhden. Tarpeessa. Mennään tällä Soaring Stormilla. No ja joku ihan sellainen voitettavissa oleva dekki. No voitettiin vielä tääkin. Haluatko aloittaa? En helvetissä. Ja no ihan heti tuli aika optimaalinen aloituskäsi. Jos voisin näin sanoa. No nyt tuli reilusti parempi. No nyt kun se ei alas heti saada mitään Inteleonia puilottua, no silloin heti Soble on valmiiksi, niin... Inteleonilla se voi oikeastaan sviipata, mutta... Tai sit Inteleon on varmaan noista huonoin niinku sviippaamaan noista... Galarian starttereista, mitkä on noissa TMDG:ssä, niin... Kyllä sekin aika pelottava. Kinklerikin voi olla pelottava. Tää menee itse asiassa ihan hyvin, kun tää on just se dekki, missä noi kaikki on viikkiä sähkölle. Ja meillä on... pari sähköä, niin... Tuli kyllä aika paska aloituskäsi. Tai meillä ei ole mitään laittaa kentälle. Ja voi vitun pitkeut. Haluaisin pitkeuton. Ja voi vitun pitkeut. Haluaisin pitkeuton. Ja pitäis käydä katsoa, että striimi toimii vielä. Oi vittu, onks siellä kolmen energian kinkleri? Niin siis seuraavalla vuorolla siellä on kolme energian kinkleri. Ah voi vittu, se... Tis heitti... Joo, mä suflan. Ne heitti tappu meidän Tsintsoon käytännössä. Mulla on käynyt aikaisemmin, mikä räpitty pelkkiä energioita koko peli. Juuh,
Tappaako se yhdestä Dragonairia? Ei ihan. Joo, tää ei taas näytä yhtään hyvältä. Alku aina tarvitsisi vaan... Siis optimaalisin tällä varmaan on aloittaa niinku... Joko täällä Kraimerilla tai... Tunduruksella ja Tornaduksella. Niin... Oisin voinut hyökätäkin, mutta... Mä annoin sen nyt elää. Voi vittu. Häviöhän tästäkin taitaa tulla. Pelkkää energiaa. Käännös pakko vetää ensi vuorolla joku vitun tundurus. Ja... Ei, no en mä itse silläkään tee mitään. No nyt se vetää tuolla itselleen se Inteleoni. Eikohan... Tai voisi vetää toisen Kinklerinkin. Niin se on vaan kädessä kuin Inteleoni. Tai sitten ei. Ja me vedetään, joo. Ei mitään chanssiä. Ihan hävitty. Vittu, mä menen vielä yhden. Mä yritän, vedetään Blazing Volcanolla. Voisi mä 2 peliä voittaa tässä streamissä. Ja, en mä itse voittanut 3, yksi ei luovutti vaan, kun mä, mun kesti joku 3 sekuntia olla pitkään siinä vuorossa. Joo, nyt meillä on kunnon fire deck. Vittu, vateria vasta. Voisi jo läpäkoittaa puntia kuin Heracrossin tässä, jos käy hyvää tuuri. Mä veikkaan, että se voi olla ihan hyvää tota vasta. Ei, aivan paska aloituskäsi. Tai siis tää on ihan decent, kun mä en mene kuitenkaan ekana, niin... joo, ehkä mä saan jotain aikaiseksi. No se saatiin se Heracrossi. Se Heracrossi ei kovin hyvä ennen kuin me saadaan Blaziken. Se on kyllä tästäkin. Meillä on vain yksi Stage 2 Pokemon, jos on se Blaziken. En mä tiedä, onko muissa tekeissä nyt silleen pahemmin. Tässäkin on varmaan pelkkä Blastois. Niin, ja varmaan pitkä. Tai en mä tiedä, onko se edes pitkä ottia viimeis. Tai olemassa jo vittu hyvin selitettäis vaihteeksi. Saataan kompuskeni. Ensi vuorolla siis. Mä vaan discardataan tuon Ultra Ballin. Kyllä sit vois olla jotain hyötyä, mutta nää mä oisin ottanut slukumaan sillä Ultra Ballilla muutenkin. Noin, ja saatiin purni. Ei se purni mikään kovin hyvä, kun se kuitenkin kestää 3 purni-iskua, että se kuolee. Okei, mä teen 6 purnit. Tuleeko se niinku sen vuoron loppuun, niin ottaako se itseä manke? Eikohan, no niin. Kun se kehittyy, niin sit lähtee purni vittu. No kyllä musiikki taas aivan liian kovalla. Mä skippaan tän biisin. Noi surfi. En mä tiedä, oliko se biisi oikeasti kovana. Vähän noin OPS-palkit ainakin näytti siltä. Sovitaan, että se oli ihan vitun kovalla. No mitä mä haluin se smooth over? Voisi oikeesti ottaa vaan ku vitu kukkuin. Mä otan itseasiassa Lilie. Vittu, jos osaan ku kukkuin tällä vuorolla.
Eikö apu? Joo, no ei vittu varmaan saa, kun mä tapaan. Siis... Joo, ei mulla pitäisi olla mitään hätää. Kompusken ei voi kuolla mitenkään tällä vuonna. Kyllähän vituttaisi saato headache brokin. Mä voin pelata Liljetä. Mikä vittu olet? Mistä mä sut vetäsi? Jaa, no mä sain copycatin jostain. Vitu siisti. No niin, sillä alkaa taas plastoa lähestymään tuon. No niin, hyvä, se ei saanut sitä. Aina mä en pysty Firestarteria käyttää täällä vuoro. No just jos sai hyökättyä täällä vuoro. Hiilataan vaikka tuo Blazikeninkin vielä. Mitte smooth overtaa meille? Mä yritän vetää tuosta Heracrossia tässä pelissä. Optimaalisia, että jos heti kun mä huomaan, että Blaziken on lähellä kuolemaan, niin mä vaihan sen tatella ja litsalla vittu tuohon Heracrossiin ja koitan murhata tämän äijän sille. Kyllä toi Powerful Friends kuitenkin tekee 120 poweria ja sitten se tekee 240 damakea ja äsken sanoin poweria. 240 damakea tuohon plastoiseen ja muihin batereihin. Joten siinä kentällä, no nyt siellä on kaksi. Yhtä paljon kuin noita flyingia tai normaleja. Kyllähän tämä jotenkin onnistuu. Kentääkö se nyt plastoisi? Ei se vielä. Joo, se kehitti täällä vuoroa tuossa kuilta, niin ei se vielä saa. Puhuin paskaa, sai sen nyt. Mutta miten, mikä toi se ability? Mä eikö saa lukea sitä, niin mä katson vaan mitä he tekee. Ei se saa... Ei penis. Kyllä se saa tosiaan ability enemmän yhden energiaa, sit se vaan laittaa sinne yhden energiaa ja... Sit se voi ensi vuoro tappaa Blaziken. Saatan itse asiassa tällä vuorolla vaan vaihtaa Blazikenin vittu. Tarkoittaa, että mä en saa Farfetchedia tapettua, mutta mä veikkaan, että se on ihan vörtti. Niin paitsi, että ei ole, kun se vaan suuttaa Heracrossin tuolla plastoisella myös. Joo, eiköhän me heitä kukui. Toi Heracrossin pultaaminen ei ole vörtti, jos mulla ei ole Blazikenia. Jota mulla ei tuu ton plastoisin jälkeen olemaan. Mulla on makkarko NT-kombo, niin mä koitan NT:lle heittää kaikki. Ne plastoisikin, silloin 40 damakea, sit 130 hydrotaklasta, niin en tee taitaa, että saada se hengiltä ilman eruptioni. Tai niinku ilman energiaa puustattua eruptioni. Mä oon kuitenkin mä johan sitä puolilla korteilla, tai kohta enää kahdella, mutta käytännössä sama asia. Kyllä mä oon paremmassa sijassa, tai optimaalisemmassa asemassa kuin se. Kun saisi hyökättää Blazikenillä vielä kerran, niin mä tappasin sen pitkäänkin tuolta vaihtopenkiltä. Jos sillä ei vaikka energiaa kädessä, niin... Tai jos sillä ei ole kuutena ylimmäisenä korttina mitään energioita, niin... Se olisi aika vitu optimaalinen. Sano mulle, että siellä ei ole yhtä. Vittu mä voitin, jos siellä ei ole yhtä energiaa. Pitkään se pohti, vittu siellä oli. Voi ihan ahteri. Mä nyt onko se käyttää sitä niin paljon kuin se itse haluu. Eikö se saa 3 energiaa, kai. Eikö eninamio, se oli 3 energiaa siellä top 6 korteessa. Täällä ei kasuaalista. Mä sanoisin, että mä uhraan vaan Heracrossia.
ente ei ole vielä valmis ensi vuoroon mennessä. Heitä tää kolmikko tuo takaisin olemassa olevien kirjoihin, näin niin sanotusti. Sitten otetaan aika krääsenergia. Että mä suflaan mun koko käden. Noin. Nyt se toivottavasti tappaa, mutta vain ensi vuorossa mä tapasin sitä seuraavalla. Näin me edetä. Kyllä se aika hyvin saa näitä price cardia, musta kiit tuolla plastoisena. Vitu, niinku, tää ei liity mitenkään aiheeseen, mutta kun mulla on Twitchi tossa taustalla auki, sit tuolla näkyy vasemmassa yläkulmassa noin seuratut kanavat. Niinku siellä liikkuu noin kanavat, niinku ne vaihtaa ne järjestys, vaikka niinku kukaan ei striimaa siellä, mutta ne jotenkin vaan liikkuu. Mä en tiedä mikä logiikka siinä on, minkä takia ne vaihtaa paikka. Ja vittu, ei siinä mitään väliä. Aina se oikeesti puiltaa pitkeotti. Kai se on ihan järkevä. Se on kyllä aika perseestä se pitkeotti sit, kun se saa se. Aina vittu on toi Anuskoldukki. Sovitaan se on se uusi nimi. Toi amnesia on ihan vituin väisku. Se itse asiassa suttuu nais pleisikin ikään kuin täydellisesti, jos vielä käyttäisin sitä. Ja nyt se varmaan vaihtaa siihen. Joo. Jep. Ei enää nyt saa, mikä, ei vittu. Eiku, joo, toi swimmi olisi ihan ahterista, mulla olisi joku vitun waterpakka. Ei vittu. Mä käytän vaan mallovi. Mä otan päällimmäksi fire energiaa, sit mä otan siihen alle. Kukui. Vanha kun on misplay. Sitten he legendaarinen. Vittu, en minä ikinä muista, että voi käyttää vaan yhden supporter-kortin. Se gamer-taktiikka olisi ollut, että mä olisin vaihtanut enteihin ja tappanut to. Ente jos kuuluu ensi vuorolla, mutta voi pillu. Voi pillujen kevät sentä. Kello on varmaan liian paljon ja aivot ei toimi ollenkaan. Tää on se musiikki vaan niin perkeleen kovalla. Mikä se vaihto? Kai se nyt vaan koittaa stallata, kun en mäkään siihen hyökkää, kun ei mulla ole energiaa. Ei kun se käytti kukuin, niin sit se tappoi mut. En tee ole ainoa, kun mulla on energiaa, mun pakko käyttää sitä. Et sä säästä tuo kukui. Ei kun itse asiassa mä kyllä perhana tapan. Ei vittu. Joo. Mä kyllä misplayaan niinku aivan vittu, siis ei mitään rajaa. Eiköhän tää oo tässä vittu. En osaa ollenkaan. No tällä kertaa meni vähän huonompi kuin viimeksi, mutta ehkä me ensi kerralla vedetään jollain vaikka tällä lightning loopilla vähän reenaa. Mä ostin tämän vasta tänään, niin mulla ei ole paljon kokemusta pelaatessa. Yritetään sillä. No mutta, se oli minä ja se on näkemisiin.